puolueet ovat vastanneet hallitustunnustelija Petteri Orpon kysymyksiin. Vastausten perusteella puolueet jakavat yhteisen tavoitteen hyvinvointiyhteiskunnan turvaamisesta, mutta keinoista ollaan isosti eri mieltä. Kuinka koville Säätytalolla joudutaan? Haastattelussa politiikan konkari, ex-ulkoministeri Timo Soini. Timo Soini, tervetuloa asiakysymyksen haastatteluun. Kiitos paljon. Olet urasi aikana ollut monissa väännössä mukana ja vuonna 2015 olit muodostamassa ja kasaamassa Sipilän hallitusta, niin mikä on kokeneen konkarin analyysi nyt alkaneista neuvotteluista tai tunnusteluista? No tässä on nyt menossa tällainen lämmitysöljyjen ajovaihe, että tunnelmat katsotaan ja roikotetaan ne paha mieli pois ja ne pakolliset koreografiat, että meidän jengin arvot, meidän vaaliohjelma, kaikki tämä. Tämä on välttämätöntä häviäjille surutyötä ja voittajille, niin pikkusen vielä halutaan pullistella kansan tahdolla. Mutta kyllä se prosessi menee ihan, sanoisinko määrämittaisesti eteenpäin. Mm. No mitä ajatuksia herättää se, että keskusta ei edes vastannut hallitustunnustelija Petteri Orpon kysymyksiin? No se kertoo siitä, että keskustalla ottaa vaalitulos tosi kipeälle ja valtava pettymys. Ja heidän eduskuntaryhmänsä on puolittunut kaksissa vaaleissa. Sipilän vaalitappio oli suuri ja siellä ajateltiin, että se on ehdoton pohjakosketus ja vielä putosi sitten lähes 2,5% siitä, niin se tulee ihan suoraan vaalituloksesta. Mm. No keskusta on tunnettu tämmöistä äkkinäistä liikkeestä, niin onko vielä joku mahdollisuus, että sieltä lähdetään Säätytalolle neuvottelemaan? On se mahdollisuus esimerkiksi, että Ukraina se rintamalla tapahtuu jotain todella radikaalia tai maailman yleisessä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa tai sitten, että pankkikriisi romauttaa niin kuin talouden, että tulee tällainen kansallinen hätätila. Mutta normaalioloissa, että jos ei mitään yllättävää tapahdu, niin kyllä pakitus on enää tosi vaikeaa. No nyt povataan, että hallitus pohja on kokoomus ja perussuomalaiset. Jos nyt Riikka Pura saa kutsun Säätytalolle, niin onko perussuomalaista vastuunkantajaksi hallitukseen? Tämmöistä vähän pohditaan tuolla. No, se on hyvä, että pohditaan. Tietysti mä oon hieman jäävi ja etenkin nykyisen perussuomalainen johto niin näkee minussa aika suurenkin mörkön. Mutta mun mielestä Petteri Orpon kannattaa niin kun tunnustaa yksi tosiasia. Tämä perussuomalaiset on edelleen eri puolue kuin minun johtamani perussuomalaiset. Muu on älyllistä epärillisyyttä. Mutta vaalitulos on aivan selvä. Siis kansan vaalitahto oli, että kokoomus ja perussuomalaiset voitti. Sillä on siis moraalinen oikeutus ja pohja olemassa. Mutta ei pidä nähdä päiväunia, etteikö tämä Purran ja Halla-ahon perussuomalaiset olisi astetta kovaniittisempi, astetta maahanmuuttokriittisempi. Ja se, mitä esimerkiksi nyt on tehty, ryhmän muuttaminen EU-parlamentista, äärioikeistosta, ECR, niin on silmänpalvontaa. Se täytyy ymmärtää. No tämä, että olet aikoinaan itse neuvotellut kokoomuksen kanssa, niin millainen porukka siellä on sitten niin kuin vastassa neuvottelijana? Kova porukka. Siis täytyy sanoa, että nyt mä käytän tällaista itse luomaan, niin tämä ensimmäinen osio tulee, että kepu pettää aina. Ja kokoomus joka kerta. Tämä on niin kuin meikäläisen analyysi ja se ei tarkoita niin kuin halveksia näitä porukoita, vaan se on ammattitaidosta kunnianosoitus. Se on kova homma silloin, kun käydään neuvottelut, koska se mitä hallitusohjelmaan kirjataan, niin se on mihinkä palataan joka ikisen kiistakysymyksen kautta. Ja tietenkin tärkeintä on se, että on luottamus. Ja silloin hallitusryhmien puheenjohtajat, meillä oli kolmikko, nyt oli viisikko, nyt jos tulee nelikko tai mitä sieltä tulee. Se on olennaista, että nämä henkilöt tulee toimeen. Ja toinen olennainen asia on, että se, joka johtaa sitä hallitusryhmää, se pystyy pitämään ryhmänsä kurissa ja sitten, että eduskuntaryhmä seuraa. Ja se ei ole helppoa, varsinkin kun tehtävänanto on samanlainen kuin Sipilän hallituksella. Meillä oli 4 vuotta ja 4 miljardin sopeutus. Nyt puhutaan 6+3. Se on hirveä urakka sit, kun mennään niin kuin budjetti- ja momenttitasolle. No, kokoomus on
no ainoana puolena täysin sitoutunut tähän valtiovarainministeriön sopeutustavoitteeseen, niin mitä arvelet, joutuuko kokoomus tässä vielä perääntymään? Joutuu ja on viisastakin. Eli se on ihan hyvä pohjaesitys ja katsoo, että tämä on meidän, se on viesti niin kuin äänestäjille, että me ollaan niin kuin ajettu sitä, mitä me vaaleissa on luvattu, tämä on se, mitä pitäisi tehdä. Mutta jokainen kokoomuksen kannattaja ja äänestäjäkunta on sellainen, että ne ymmärtää, että tämä ei ole selkävoittosysteemiä, ei saa 21% Suomesta. Mutta se suuruusluokka ja se ajatus, että tehdään sekä sopeutusta, ehkä mahdollisesti jotain veronkorotuksia, leikkauksia, se on se olennainen. Se, että onko se 6 tai onko se 5, niin se ei ole se fokus, vaan se, että suunta muutetaan, se on se fokus. Ja kyllähän kokoomus sen saa sekä perussuomalaisten kanssa ja saa myös SDP:n kanssa, mutta ei saa sellaisina lukemina. Ja sitten kyllä se Siperia opettaa, on opettanut minuakin, että selkävoittoja ei yleensä kannata ottaa. Pistevoitot on hyviä. Jos tästä nyt sitten porvarihallitus syntyy, niin millainen hallituskumppani perussuomalaiset on? Yksi asia on niin kuin tärkeä muistaa, eli millä tavalla se tulee olemaan erilainen kuin Sipilän hallituksessa. Sipilän hallituksessa, kun kolmikko se löi kättä päälle, asia oli siinä. Perussuomalaiset on viestintästrategialtaan nykyisin täysin toisenlainen. Heillä on jatkuvan vaalikampanjan periaate. He tulevat tyyliin Sebastian Tynkkynen, Jani Mäkelä, jokaisen kiistakysymyksen viemään Twitteriin, kansantribunaalin eteen, jotta avoimuus toimii, jotta kansaa ei pidetä verhon takana ja muuta. Tämä tulee siinä mielessä olemaan niin kuin raskas reissu, että vaalitaistelu jatkuu koko 4 vuotta. Tämä on viestintästrateginen ja tämmöinen niin kuin toisenlainen puolueote ja toisenlainen politiikan tekotapa, jonka on viitottanut Donald Trump. No pelaako SDP nyt jotain peliä? Siellä on puoluejohto julkisuudessa kuin viilipyytty, mutta silti Orpolle toimitettiin 16 liuskaa vastauksia. Sen perusteella hallitukseen hinkua saattaa olla vai onko? On. Otetaan ihan puhtaasti valtapoliittinen kysymys, koska tämä koreografia vaatii nyt, että Sanna Marinia kehutaan vielä paitsi vaalien ennen, niin vaalien jälkeen ja annetaan tehdä tämä surutyö siitä, että pääministeriä ei tullut. Toimitaan ikään kuin vaalit olisi päällä, arvot ja leikkaukset ja näin. Mutta sitten kun otetaan ihan, että mitä SDP puolueena ja mitä kansanliike vaatii. 8 ministerisalkkua, 4 valtiosihteeriä, 20 erityisavustajaa ja valta. Ja toisessa kupissa oppositio ei valtaa ja toisen varapuhemiehen paikka. Tästä logiikasta se lähtee. Mutta se käännös ei voi olla liian jyrkkä. Ja ongelma on tietysti se, että Sanna Marin on puolueen puheenjohtaja syksyyn asti. Niin Lindman, josta tulee varmaankin puolueen puheenjohtaja, on siinä, niin kuin joku sanoo usein, että on rampa ankka, kun on ilmoittanut lähtevänsä, niin Lindman on rampa. En nyt sano mitä muuten, että hän ei ole ankka, mutta hän on jollain tavalla, niin hän on se ikuinen lupaus, jolle se lupaus nyt niin kuin täyttyy. Antti Lindman on halunnut olla SDP:n puheenjohtaja siitä lähtien, kun hän meni lukioon. Ja nyt hänestä tulee. No ihan tähän loppuun vielä semmoinen vanhemman valtiomiehen neuvo tuonne tunnusteluihin, että miten tähän maahan saadaan hyvä hallitus? No nyt kannattaa mieluummin ottaa se viikko enemmän aikaa kuin viikko vähemmän, koska se lähtee luottamuksesta se homma. Ja se mikä nyt luottamuksessa hävitään, niin se hävitään sitten niin kuin koko vaalikauden aikana. Eli niille ihmisille, jotka menee mukaan, pääsee mukaan, pitää jäädä hyvä fiilis. Pitää jäädä sellainen, että he on onnistunut neuvotteluissa, luottamus on syntynyt. Koska jos sinne mennään niin kuin kädet ja kivi taskussa, niin siitä ei tule hyvää. Mutta helppoa ei tule oleen, koska moni ei niin kuin ymmärrä, että edellinen hallitus
levitteli talikolla kymmeniä miljardeja ja tämä on loppu. Että nyt sä joudut siihen, mistä mullakin on kokemusta, sopeuttaa ja leikkaa ja maailma ei muutu hetkessä, niin se voi etenkin perussuomalaisille olla vaikeeta. Tai sitten niin kuin sosdemeille, jos ne lähtee mukaan, niin se paradigma, millä he teki Marinin hallituksen, niin sen on pakko muuttua. Ja kokoomuksen täytyy ymmärtää, että pääministeripuolueen asemassa on kuskin paikalla, mutta ei kannata ulosmitata joka taistelua, joka hetki, koska siinä voi käydä huonosti. Kiitos paljon haastattelusta. Kiva, Kiitos. Soini. Kiitos.